Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille läsnä oleville ja siellä kauempana oleville myös minun puolesta. Olen ollut tosiaan tässä käypähoitosuositustyöryhmässä nimenomaan aikuisten osuudessa mukana erityistä elintapaohjaus, elintapahoitopuolessa, mutta sitten myös siinä ehkäisyosassa, että ehkä vähän molemmissa näkyy sitä minunkin vaikutusta sitten siinä. Ja tarkoitus on nyt keskittyä siihen, että mitä se erityisesti nyt ruokailutottumusten syömisen näkökulmasta se elintapaohjaus voisi aikuisten kohdalla tarkoittaa. No, ketä se koskettaa tämä elintapahoito aikuisten näkökulmasta, niin käytännössä se koskettaa kaikkia. Tämä kuva on suoraan sieltä käypähoitosuosituksesta, eli jos nähdään, niin riippumatta painosta ja riippumatta muista lihavuuden hoitoon annetuista hoitomenetelmistä, elintapahoito on aina olennainen osa tätä hoitoa. No, mitä se elintapaohjaus tai elintapahoito sitten on? Eli elintapaohjaushan on, niin kuin määritellään siellä suosituksessakin, usealla tapaamiskerralla toteutettavaa painonhallinnan kannalta keskeisiin elintapoihin kohdistuvaa ohjausta ja aina todella osa sitä lihavuuden hoitoa. Kuitenkin tärkeää siinä on se, että se potilas on siinä päävastuussa, että ei niin, että se hoitava henkilö hoitaa hänet kuntoon, vaan potilasta niin kuin vahvistetaan hänen kykyään ottaa itse vastuuta sitä omasta tilanteestaan ja hoidostaan. Mutta yhtä lailla kun se paino on, totta kai lihavuudesta kun puhutaan, niin on ollut monesti keskiössä, mutta ehkä enemmän, niin kuin monessa puheenvuorossa tässä on aikaisemmin tullut, niin yhä enemmän se keskiö pitäisi sen painon ohella tulla se elämänlaatu, psyykkinen ja fyysinen hyvinvointi ja toimintakyky. Että huomio olisikin sitten ehkä enemmän siellä ja se paino tulisikin siinä sivussa. Tavoitteena on, niin kuin tuossa aamupäivälläkin jo kuultiin, niin joko pyritään laihduttamaan silloin, kun siihen on tarvetta, ja niin kuin on kuultu, se jo 5% se painonlasku, sillä nähdään olevan terveydelle hyviä vaikutuksia, tai sitten painon hallinta, eli se nykypainon ylläpito, eli sitä, että se paino ei enää nouse, niin kuin kuultiin, silläkin voi olla jo merkittävä vaikutus. Ja Kirsi tuossa aamupäivällä jo pohjustikin hyvin tästä painoneutraalista lähestymistavasta, ja mulla muutama ajatus siitä, eli avaan sitä vähän enemmän. Eli käytännössähän se tarkoittaa sitä, että pyritään painosta riippumatta elämänlaadun parantamiseen, terveyttä edistävien elintapojen vahvistamiseen ja terveysriskien vähentämiseen. Eli silloin käytännössä siinä on keskeistä tämmöinen kokonaisvaltainen hyvinvointi, joka koostuu tasapainoisista tai jota tukee tasapainoiset mielihyvää tuottavat ruokailutottumukset, nälä ja kylläisyyden niiden tunnistaminen, niiden mukaan syöminen, liikunnan ilo, että se liikunta on siksi liikutaan, että siitä tulee hyvä olo, ei siksi, että paino tippuu. Ja sitten kun arvostetaan jokaista kehon koosta riippumatta. Kirjallisuudessa tätä painoneutraalia lähestymistapaa esiintyy monellakin termillä ja keräsin tuohon noita joitakin termejä, mitä siellä esiintyy, mutta me ollaan tässä suosituksessa käytetty sitä tällaista yhteistä kattotermiä painoneutraali lähestymistapa. Tässä on pari melko tuoretta systemaattista katsausta ja sitten vielä tuorempi meta-analyysi, jossa on katsottu, käyty läpi, että jonkin verran tätä ihan tieteellistä tutkimustakin löytyy tämän painoneutraalia lähestymistapaa soveltavan lähestymistavan vaikutuksista. Ja on havaittu, että tällä painoneutraalilla lähestymistavalla on edullinen vaikutus syömiskäyttäytymiseen, energiansaantiin, ruokavalion laatuun, fyysiseen aktiivisuuteen, valtimotautujen riskitekijöihin, psyykkiseen hyvinvointiin, kehon kokemiseen. Sitten jos verrataan sitä sitten tämmöiseen painon pudotusta tavoittelevaan intervention, niin tässä tutkijat olivat tehneet meta-analyysin, jossa he pyrkivät sitten ihan niin kuin meta-analyysin keinoin katsomaan, että no eroks nämä sitten toisistaan. Ja ehkä vähän yllättäenkin tai ei yllättäen, molemmat olivat suunnilleen yhtä tehokkaita kaikkien näiden tarkasteltujen ominaisuuksien suhteen, ainoastaan kun mitattiin bulimia semmoisella tietyllä kyselylomakkeella, tämmöistä bulimista ahmintataipumusta, niin siinä nähtiin, että tämä painoneutraali lähestymistapa oli edullisempi. Ja niin kuin me käypähoitosuosituksessakin on kirjoitettu, niin erityisesti tätä voidaan suositella silloin, kun on esimerkiksi tämmöistä syömisen hallinnan ongelmaa ahmintakäyttäytymistä taustalla, niin silloin tämä on nimenomaan suositeltavampi tämän meta-analyysinkin tulosten valossa. Mutta muutoin voitiin nähdä, että keskityttiinpä siihen painoon tai ei, niin nähtiin yhtä edullisia vaikutuksia hyvin monilla terveyden ja hyvinvoinnin osa-alueilla. Eli paino ja painon muutokseen keskittyminen ei siis ole välttämätöntä, että voidaan saavuttaa näitä hyvinvointivaikutuksia. No, miten sitä elintapaohjausta sitten
kannattaisi antaa ja miten käypähoitosuositus sitä suosittelee. Siellä suositellaan ja aiemminkin suositeltu, että se on moniammatillista, joko yksilö- tai ryhmäohjausta. Ei ole, selkeästi voi sanoa, että toinen olisi tehokkaampi kuin toinen, eli sekä yksilö- että ryhmäohjaus on suunnilleen yhtä tehokkaita tuon näytön mukaan, mutta siksi ryhmäohjausta suositaan silloin, kun se on mahdollista, koska siinä kuitenkin tulee sitten näitä lisähyötyjä, kuten vertaistukoja ja yhdessä oppimista ja kustannusvaikuttavuutta. Tätä ohjausta voidaan antaa lähiohjauksena, voidaan antaa etäohjauksena internetin välityksellä. Ja tästäkin on ihan tutkimusnäyttö, joka tukee sitä, että myös tämmöiset internet-pohjaiset lihavuuden hoito-ohjelmat voi tukea laihtumista ja painohallintaa. Tuosta Kirsi aamupäivällä mainitsikin tuosta ohjauskertojen määrästä, mitä suositellaan, niin siihen tosiaan vaikuttaa varmastikin se sekä se henkilön tilanne, hänen terveydentilansa, mutta myös ne resurssit. Sekä sen potilaan resurssit, että sitten tietysti terveydenhuollon resurssit. Mutta se, mikä käypähoitosuosituksessa todellakin sitten lopulta siihen, miten se muotoiltiin aiemman tutkimusnäytön pohjalta, oli se, että se suositeltava määrä kuitenkin olisi mielellään vähintään se 14 kertaa sen vuoden aikana. Joka on tietysti, niin kuin puhetta oli, on aika paljon, mutta toisaalta, jos halutaan tehokkaampia, parempia tuloksia, niin näyttö on, että sitten se vaatii tämän. Ja toisaalta sen hoidon ja sen seurannan pitäisi olla pitempi kuin se vuosi. Että mitä pidempi se seuranta on, niin sen paremmin se, ja sitä enemmän se tukee sitten sen hoitotuloksen säilymistä. Mutta tätä seurantaa ei ole pakko toteuttaa livenä tälle lähiohjauksena, vaan se voi olla myös tämmöistä etäohjauksen avulla toteutettua. Ohjaussisällöt, menetelmät, tavoitteet, ne tulee asettaa yksilöllisesti. Totta kai yksilöhoidossa on aina mahdollista, mutta myös ryhmässä sen kyseisen ryhmän tarpeet huomioiden. Mutta silti ne tavoitteet voi olla asetettu yksilöllisesti. Ja totta kai huomioiden elämäntilanne ja voimavarat. Tavoitteet tulee olla maltillisia ja realistisia. Ja kaikessa pitää ikään kuin vahvistaa sitä itsemääräämistunnetta, onnistumisen uskoa ja myönteistä kehonkuvaa. Ja tuen merkitys on tosi tärkeä. Ja näistä löytyy todella hyvät lisätietoaineistot sieltä meidän käypähoitosuosituksesta. Ja Susanna Anglerkin varmaan kohta tulee omassa esityksessään näistä vielä vähän lisää kertomaan. No mitä osa-alueita? Näitäkin Kirsi kävi tuossa aamupäivällä, niin mä sitten vähän puran näitä palasiksi näitä, mitä Kirsi jo luettelikin näitä elintapaohjauksen näitä eri vaiheita. Eli aluksi on se potilaan tilanteen kartoittaminen. Mikä on se painohistoria, miten on tultu tähän hetkeen, mitä siinä on jo tapahtunut ennen tätä. Mikä se potilaan oma käsitys on siitä painosta, mitä hän on jo ehkä tehnyt sen eteen. Mikä on hänen elämäntilanteensa, vointinsa, mahdollisuutensa ylipäätään muutoksiin. Onko jotakin erityisiä muutosta vaikeuttavia, tukevia tekijöitä. Näistä löytyy myös hyvää materiaalia sieltä käypähoitosuksen lisätiedoista. Ja Susanna kertonee kohta näistä lisää. Mitä potilaalla on toiveita ja tarpeita ja mitä aikaisempia kokemuksia, minkälaisia laihdutuksen painohallinnan kanssa kokemuksia hänellä jo aiemmasta on. No seuraavassa vaiheessa, kun on kartoitettu tilannetta, niin sitten asetetaan tavoitteita ja koitetaan koko ajan niin kuin edistää sitä elintapamuutoksia, niiden taustalla olevaa motivaatiota. Lähtökohtana on aina se hyvä vuorovaikutussuhde, koska ilman sitä yleensä se tulos ei ole niin hyvä. Eli se perustuu potilaan kuuntelemiseen, hyvään huomaamiseen ja huomioimiseen, mitä on jo hyvin. Tunnistaa, mitä potilas itse näkee muutostarpeeksi, siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Tarjota vaihtoehtoja, valinnanvapautta, jotta se itsemääräämisen kokemus säilyy. Vahvistaa keho itsetuntoa. Tunnistaa näitä muutoksen hyötyjä ja esteitä. Toisaalta, mitä on näitä muutoksen pysyvyyttä uhkaavia tekijöitä. Myös hyväksyä se, että se ei ole aina niin yksiviivasta, vaan siinä on kaikenlaisia ristiriitaisia ajatuksia ja tunteita herää matkan varrella. Ja muistaen sen kannustuksen ja myönteisen palautteen pitkin matkaa. No sitten syömisen hallinta, niin kuin on puhetta ollut, niin se on tärkeä osa tätä lihavuuden hoitoa, painonhallintaa. Eli siinäkin, kun lähdetään sitä miettimään, että miten voitaisiin syömisen hallintaa vahvistaa, niin taas tunnistaa se, mikä siinä ruokailussa on jo hyvin. Sitten tunnistaa sen potilaan näkökulmasta, että mitä haasteita siihen liittyy. Onko jotain syömiskäyttäytymisen haastetta suurempaa, esimerkiksi ahminta on usein voi olla siellä taustalla. Sen tunnistamiseen löytyy hyvää materiaalia tuolta käypähoitosuosituksesta.
Ja sitten kun etsitään näitä syömisen hallinnan näitä apukeinoja, niin yhdessä sen potilaan kanssa, ei niin, että taas ylhäältä antaen, vaan yhdessä löytäen, koska silloin ne todennäköisemmin tulee ja pysyy käytössä. Ja tuolla kans jo tässä mainostettu Terveyskylä Pro siellä ammattilaisosiossa, siellä on paljon hyvää materiaalia juuri tätäkin tukemaan, että kannattaa tutustua. Ja kannustetaan todella tämmöiseen joustavaan syömisen hallintaan, joka käytännössä tarkoittaa säännöllisiä, yksilöllisiä mieltymyksiä ja tottumuksia huomioivaa ateriarytmiä. Ei ole selkeää näyttöä siitä, että minkälainen vaikka mikä aterioiden lukumäärä tai rytmi olisi niin kuin ikään kuin paras. Mutta kuitenkin semmoinen säännöllisyys ja sen yksilön elämäntilanteet ja sen kulttuurinkin nämä reunaehdot huomioiva rytmi on yleensä se kuitenkin se toimivin ja sen takia paras. Rauhallinen syömisnopeus, nälä- ja kylläisyyden tunnistaminen ja niiden huomioiminen, maltilliset tarjoilu- ja annoskoot, näistä me on kuultukin jo tässä, ne on tärkeät huomioida, riskitilanteiden ja riskitekijöiden tunnistaminen, esimerkiksi stressi ja tunteiden vaikutus on tosi iso tekijä syömisen hallinnassa. Syömisen keskittyminen ja ihan tämmöisen tietoisen syömisen taitojen harjoitteleminen. Siihenkin löytyy materiaalia tuolta käypähoitosuosituksesta. Eli noin sinisellä merkityt aina viittaa aina semmoisen lisätietoaineistoon, joka löytyy siellä käypähoitosuosituksen niissä liitteissä. No sitten mitä ne painonhallintaa tukevat ruokatottumukset sitten on? Tiivistäen voisi sanoa, että ne on ruokatottumukset, jotka on mahdollista toteuttaa myös pitkällä aikavälillä. Lähtökohtana niissä tulisi olla ne nykyiset tottumukset, koska liian suuret muutokset ei yleensä kanna pitkälle. Henkilön henkilökohtaiset mieltymykset ja totta kai terveydentila voi asettaa tiettyjä vaateita sille, minkä tyyppiset asiat siinä on hyvä toteutua. Ja taas lähdetään liikkeelle siitä, mitä hyvää, tunnistetaan se, mitä toiveita, tarpeita potilaalla itsellään on. Tätä voidaan erilaisilla tavoilla, niin kuin Marja hyvin tuossa toi esille, että ei ole ehkä yhtä ainoaa hyvää tapaa arvioida näitä ruokailutottumuksia, mutta haastattelut, ruokapäiväkirjat, erilaiset kyselyt, joista löytyy myös esimerkkejä sieltä Terveyskylän sivustolta. Harvemmin loppujen lopuksi tarvii sitä energian rajoituksen määrää, että mikä kilokaloritaso. Useinhan varsinkin laihdutusvaiheessa ihmiset haluaisi tietää, että paljonko kilokaloreina mä nyt saan syödä, mutta se ei ole nyt se juttu. Vaan enemmänkin se juttu on se, että ruokavaliossa on tietyt periaatteet ja kun ne toteutuu, niin yleensä se juttu sitten toteutuu siinä ikään kuin sivutuotteena. Eli käytännössä se on keskeistä se, että se ateriarytmi tosiaan on säännöllinen. Siitä ei selkeästä näyttöä ole, että mihin aikaan se ruokailu pitäisi tarkalleen ottaen tapahtua, mutta on kuitenkin näyttöä siitä, että jos on enemmän sinne niin kuin enemmän alkupuolelle päivää kuin sinne myöhään iltaan painottuva, niin sillä voi olla painonhallinnan kannalta edullinen vaikutus. Mutta se, että mikä se yksilöllinen ateriarytmi on, niin siinä on monenlainen ateriarytmi voi olla, mutta se tärkeää, että se on säännöllinen ja ennakoitavissa oleva. Suositaan pienen energian tiheyden tuotteita, kasviksista on paljon puhuttu. Se käytännössä pienentää sitä energian saantia ja ylläpitää kuitenkin hyvin kylläisyyttä. Pienetään sitä puolestaan sitten suuren energian tiheyden tuotteita, tyypillisesti paljon rasvaa, sokeria sisältäviä tuotteita, alkoholia, sitten sokeripitoiset juomat kanssa on keskeisesti tämmöinen. Varmistetaan, että se ruokavalio on monipuolinen. Kuultiin siitä, että tavallaan mitä enemmän meillä on erilaisia ruokia tarjolla, sitä enemmän me syödään. Mutta toisaalta se monipuolisuus on tärkeää toteuttaa kuitenkin kokonaisruokavaliossa, niin että eri aterioiden välillä meillä se monipuolisuus toteutuu. Koska se takaa sen sekä sen ruokavalion monipuolisuuden ja riittävän ravintoaineiden saannin, että sitten toisaalta niin sanottujen ruokahimojen hallinnan, koska jos meidän ruokavalio on liian rajoitettu, niin se helpommin altistaa sitten tämmöiselle hallitsemattoman ruokahimon kokemiselle. Ja mikä on tosi tärkeää, on se riittävä proteiinin saanti. Siitäkin on aiemmin jo viitattu. Suositus on, että se olisi grammasta 1,5 grammaa painokila kohden. Ja siitä, miten tämä kannattaa laskea, tämä suositeltava proteiinin saanti, kunkin kokoiselle henkilölle niin löytyy hyvää tietoa tuolta lisätietoaineistosta. Ja miten se ruokavaliosta kannattaa koota, niin oikeastaan voisi senkin tiivistää, että käytännössä sen voi todellakin toteuttaa monella tapaa, koska hyvin voi sanoa, että vakuuttavaa tutkimusnäyttöä, ihan A-tason tutkimusnäyttö on siitä, että sen painonhallinnan onnistumisen näkökulmasta sitä ruokavalion tiettyä energiaravintoainekoostumusta tärkeämpää on se, että se ruokavalio ylipäätään toteutuu. Ja tässä on yksi
tutkimus, joka tälleen minusta kuvana hyvin näyttää, niin otin siksi tämän tähän esimerkiksi tämän. Eli tässä oli verrattu 4 eri ruokavaliota, eli tämmöinen Atkins, eli hyvin pieneen hiilihydraattimäärään pyrkivä ruokavalio, Zone, joka oli enemmän tämmöinen tasapainoisempi eri energiaravintoaineet sisältävä ruokavalio, sitten painonvartijoiden tähän pisteiden laskusysteemiin perustuva ruokavalio, ja Ornis, joka perustuu hyvin vähärasvaiseen kasvisruokapainotteiseen ruokavalioon. Ja kun katsottiin näiden ruokavalion vaikutusta painon laskuun tai painon muutokseen vuoden aikana, niin nähtiin, että käytännössä siinä ei ollut mitään eroa. Mutta sitten toisaalta havaittiin se, että kaikille näille ruokavalioille ominaista se, että sen vuoden aikana se adherenssi, eli se sitoutuminen sen ruokavalion toteutumiseen väheni. Ihan samalla tavalla kaikilla. Ja kun sitten katsottiin sitä, että mitä tekemistä sillä adherenssillä, eli se ruokavalion sitoutumisella oli sen painonmuutoksen kannalla, nähdään aika kaunis trendi. Mitä paremmin se toteutuu, sen enemmän paino tippuu. Mitä heikommin se toteutuu, sen vähemmän paino tippuu. Eli siksi ruokavalion ja painonmuutoksen kannalta keskeistä on siis se ruokavalion toteutuminen. Ja sen takia lähtökohtana ne henkilölle omat sopivat muutokset ja hänen omat henkilökohtaiset mieltymykset ja ruokailutottumukset on tärkeitä. No sitten elintapaohjauksen osatekijöitä on tärkeitä, joista kuullaan kohta. On totta kai fyysinen aktiivisuus. Sitten kuultiin jo riittävästä unesta, se on myös olennainen osa. Ja sitten sen otin tähän mukaan vielä tämän yhden osa-alueen, eli tämän painon seurannan. Eli on tutkimusnäyttöä siitä, että painon säännöllinen seuranta edistää painonhallintaa. Siinä mikä se frekvenssi on, siitä ei ole niin yksimielisyyttä, mutta jonkinlainen säännöllinen seuranta kuitenkin auttaa ikään kuin tunnistamaan se, missä mennään. Mutta kuitenkin sitten on henkilöitä, joille se säännöllinen painon seuranta ei sovi. Esimerkiksi on ahmintakäyttäytymistä tai sitä painon seuraamista tulee jotenkin pakoonomaista, niin silloin täytyy se terveydenhuollon henkilönkin tunnistaa, että nyt tässä tapauksessa ei kannata suositella. Tässä on yksi lisätietoaineisto, mikä siellä suosituksesta löytyy, jossa on koottu tämmöistä yhdysvaltalaisista painonhallintarekistereistä tämmöistä onnistuneita painonhallitsijoita, jotka on vähintään vuoden ajan onnistuneet pitämään tuon reilun 10 kilon painonmuutoksen. Ja sitten heiltä on kyselty, että mitä asioita he on siis tehneet. Ja sitten heitä on seurattu myös pitemmän ajan kuluessa. Ja nämä, mitä siinä ikään kuin tässä painonhallintarekisterin tuloksina tulee, niin aika hyvin menee yksin tuon kanssa, mitä tuossa edellä noita meidänkin käypähoitosuosituksessa noita eri osa-alueita on nostettu. Eli pitkäaikainen painonhallinta painonpudotuksen jälkeen onnistuu liikkumalla runsaasti, syömällä niukasti energiaa ja rasvaa sisältävää ruokaa. Ne kasvikset oli esimerkiksi kuullut tyypillisesti tämmöisen syömällä aamiaisen. Vaikka sitä yhtä selkeää tiettyä ateriarytmiä ei ollutkaan, niin silti se aamupäivä, se painotteisempi näyttäisi olevan eduksi. Punnitsemalla itsensä vähintään kerran viikossa, eli säännöllinen painon seuranta. Syömällä säännöllisesti ja samalla tavalla arkena, viikonloppuna, lomilla, että se on se tietty säännöllinen rytmi, joka ikään kuin toteutuu, on osa sitä omaa elämää ja elämäntapaa. Ja sitten kun tulee siinä painossa tapahtuu muutoksia, niin sitten siihen puututaan heti, koska sitä tavallaan tunnistetaan, missä mennään. Ja sen mukaan tämä tutkimus osoittaisi, että kun nämä painonhallintaa tukevat elintavat säilyy, niin se painonhallinta voi onnistua myös pitkäaikaisesti. No sitten vielä viimeinen osa tätä, miten elintapaohjausta pitäisi tehdä, niin kuin käypähoitosuositus ottaa kantaa, niin ravitsemusterapeutin tulisi olla osa sitä käypähoitosuosituksen mukaista painonhallintaohjausta antavaa moniammatillista tiimiä. Ja niin kuin on todettukin siinä, että ravitsemusterapeutin tulisi olla mukana jokaisessa lihavuuden hoitotiimissä, ainakin hoidon suunnittelun asiantuntijana. Resurssit ei varmaan riitä olla kaikessa lihavuuden hoidossa mukana, mutta kuitenkin siellä taustalla. Ja nyt tuli tuore tämmöinen kanadalainen lihavuuden hoitosuositus, jossa oli ihan samalla tavalla nostettu. Ja he olivat ihan Aatoson näytön tasolle asti olleet nostaneet tämän, että ravitsemusterapeutti olisi osa lihavuuden hoitotiimiä. Ja B-tason näytön tasolla sen, että silloinkin kun on tämmöistä sokeriaineenvaihdunnan häiriöistä kyse. Eli se on yksi tapa toteuttaa elintapaohjausta myös tämän osaamisen hyödyntäminen mahdollisuuksien mukaan. Eli yhteenvetona tästä kaikesta voisin tiivistää ehkä todeta, että terveyttä ja hyvinvointia edistävät ruokailutottumukset on tärkeitä kaikille.
riippumatta painosta ja terveydentilasta. Ja elintapaohjauksen tulee tukea terveyttä ja elämänlaatua, ei vain painoa ja sen muutoksia. Ei ole olemassa yhtä kaikille sopivaa painonhallintaa tukevaa tapaa syödä, vaan tärkeää on joustavuus ja potilaslähtöisyys. Ja se edistää sit painonhallintaa tukevien ruokailutottumusten toteutumista ja sitä kautta painonhallintaa myös pitemmällä aikavälillä. Ruokatottumuksia ja syömishallintaa tukevan ohjauksen tulee olla näyttöön perustuvaa ja vastata potilaiden arvoja, mieltymyksiä, elämäntilannetta ja voimavaroja. Ja ravitsusterapeutin tulisi olla osa tätä lihavuuden hoitoon osallistuvaa moniammatillista tiimiä. Sitten jos tuntuu, että tarvii lisätietoa, niin siihenkin löytyy tosiaan noita linkkejä tuolta meidän Käypä-hoidosta. Otin tuohon pari, eli tuolle on koottu näitä erilaisia koulutuksia, mistä löytyy koulutusmahdollisuuksia, kirjallisuutta, kun haluaa perehtyä enemmän. Ja tosiaan tuo jo monta kertaa mainittu tuo Terveyskylän sivusto ovat hyviä lähteitä lähteä itsensä kouluttamaan tällä alalla. Kiitos. Kiitoksia Leilalle. Ja nyt tässä välissä voitaisiin ottaa kysymyksiä. Pitäisi kuulua. Kiitoksia siis Leilalle. Ja kysymyksiä ravinto-ohjaukseen elintapamuutoksen hallinnassa. Onko meillä chatissa yhtään kysymystä? Chatissa ei ole kysymyksiä, entä täällä paikan päällä? Satu. Se on toki niin kuin laaja aihe ja lapset ja nuoret oma kokonaisuutensa ja perheet ja aikuiset omanlaiset ja siellä vielä kaikki se yksilöllisyys. Vaatii kokemusta. Mutta Satun kysymys. Sulla oli se, että niin kuin onnistuneista laihdutuksista se rimpsu. Onko se teidän oma tutkimus? Mikä? Ei, se on se National Weight Control Registry. Se oli sieltä. Okei, no mä sanon kyllä. Nyt sitten, että kun tein omaa esitystäni, niin ei vaan mahtunut mukaan, oli pakko ottaa kalvoja pois. Sirpa Soini-niminen on tehnyt väitöskirjan 2020 ymmärtääkseni suomalaisista. Ja siinä oli neljä asiaa tämmöisen onnistumiseen. Oli kasviksia enemmän, sitten oli nameja ja pikaruokia vähemmän. Sitten taisi olla ruokailurytmi, säännöllistyminen ja sitten ravitsemussuositusten ateriamallin noudattaminen. Joo, hyvä kun täydensit tällä. Tosiaan, ja siellä varsin hyvin meni niin kuin linjassa tuon amerikkalaisen tutkimuksen kanssa, kyllä. Joo. Tämäkin on tärkeää saada vinkkejä siitä, että mitkä on niin kuin niitä onnistumisen merkkejä ja alkavia merkkejä myöskin. Nyt tänne on tullut kysymyksiä ja oli myös kommentti, että chatissa on ollut paljon kysymyksiä ravintoon liittyen. Mä yritin tuossa niitä selata. Kovin pitkälle ei pääse niihin vanhoihin kommentteihin, että ihan tuoreita kommentteja en nyt kysymyksiä löytänyt. Mutta täällä on yksi kysymys, että kuinka yksityiskohtaista ravitsemusneuvonnan kannattaa olla alakouluikäiselle? Tuntuu, että suurin tekijä on vanhemmat, huoltajat. Mitä lapsille kannattaisi asiasta puhua? Onko Maria Kalavainen Kuopiosta linjoilla? Haluaisitko vastata tähän kysymykseen? Kyllä alakouluikäinen oikeasti on hyvin paljon perheen vaikutuspiirissä. Tietysti koululla jo on oma ympäristövaikutuksensa. Mitä hänelle kannattaisi puhua, niin siinä kyllä se on sensitiivinen asia, kovin lähtee niin kuin kritisoimaan varmaan myönteisen kautta, kuuntelemalla sitä lasta. Mitä sä sanoisit, Leila? Kyllä, että jos ajatellaan samalla lailla kuin aikuisten kohdalla, niin varmaan kun ei paino edellä mennä, vaan mennään hyvinvointi edellä, ollaan kiinnostuneita lapsista ja tavallaan ikään kuin ne muut asiat täyttää se elämä, niin sitten se ruoka toivottavasti jää vähän pienempään rooliin sitten siinä. Mutta Maria olisi nyt tässä parempi vastaamaan sille ihan
käytännön kokemuksen näkökulmasta lasten puolelta. En tiedä, tuleeko muille lastenryhmäläisille mieleen jotain. Tässä on Kirsi. Mä luulen, että mitä pienemmästä lapsesta on kysymys, niin sitä vähemmän sille lapselle itselleen näistä asioista edes kannattaa puhua. Eli se tulee kyllä niiden vanhempien kautta. Mutta sitten täytyy myös muistaa myös se, että se syömisen hallinta, joka tuli tosi hienosti esille, muutenkin tosi hienosta esityksestä, Leila, niin se syömisen hallinta tulee näille ylipainoisille lapsille tosi ongelmalliseksi. Eli ne ei oikein itsekään välttämättä tajua sitä, että heillä on tosi suuri ruokahalu, ja sitten se halu syödä on niin voimakas, että se tavallaan ajaa sitä tekemistä. Ja sitten on nämä herkkuhimot ja kaikki tämmöiset, jotka tulee myös hyvin pienille lapsille, niin kyllä sitä pitää jossain vaiheessa ryhtyä purkamaan positiivisella tavalla, niin että me ei kuitenkaan sit samanaikaisesti aiheuteta sille potilaalle, anteeksi, mulla on nämä kaikki ihmiset on potilaita, niin aiheuteta sitten niinku riskiä tosiaan syömishäiriön kehittymiselle. Arkaluontoinen asia, mutta se, että lapset ei välttämättä edes tunnista sitä tilaa itsessään, eikä sitä olomuotoa, joka tavallaan ajaa siihen syömiseen. Että se lapsi vaan tuntee, että hänen tekee mieli koko ajan, ja sitten hän oppii ymmärtämään pikkuhiljaa, että hän ei saisi syödä. Ja sitten alkaa tämä kierre, mikä joskus jatkuu läpi aikuisuuden, se syyllisyys siitä syömisestä ja se semmoinen kaiken elämän kietoutuminen sen ruoan ja sen syömisen ja sen syömisen syyllistymisen ympärille. Eli nyt tämä ei ollut ehkä kysymykseen vastaus, mutta kyllä tämä oli jonkinlainen oma pohdintani siitä, että näitä asioita meidän täytyy niinku ihan oikeasti myös terveydenhuollossa pystyä miettimään. Joo, ja varmaan olemme kaikki asiantuntijat ihan terveen järjenkin varassa sitä mieltä, että se puhe sille alakouluikäiselle, siis alle 12-vuotiaalle, mutta yli 7-vuotiaalle, niin sen täytyy olla sellaista ikätasoista ja myönteistä, jottei tämä kielteinen kierre lähde käyntiin, koska se lähtee niin, siitä syntyy jo se häpeän kokemus, että minä olen tehnyt väärin. Ja kuitenkin se lapsen toiminta ohjautuu tunteen kautta hyvin pitkälle, mitä kaverit tekee. Ei hän pysty niinku sellaisia toimimaan välttämättä eri tavalla kuin miten siinä kaverit ryhmässä menee ostamaan karkkia kaupassa tai muuta, että se on tosi haastava sille lapselle. Eli semmoinen, sanotaan nyt, niinku supportin osoittaminen ja niiden myönteisten asioiden etsiminen ja sitten ehkä se pitkäaikainen hoitosuhde myös niin voisi auttaa siinä kuin että on joku yksi tämmöinen keskustelu, josta jää häpeän tunne ja lähtee kielteinen kierre alkuunsa. Yhdestä keskustelusta ei varmaan päästä niin yhtään mihinkään. Että kyllä se täytyy rakentua hirveän pitkän ajan kuluessa varovaisesti, pikkuhiljaa edeten. Ja tosiaan välttäen sitä, kun nämä lapsethan nappaa sen tiedon. Varmasti suurin osa 6-vuotiaista lihavista tietää, että he on lihavia ja että he eivät saisi olla lihavia. Mm-hmm. Sen he ovat jo siis tästä yhteiskunnasta saaneet sen tiedon ilman, että sitä kukaan terveydenhuollossa tai naapuripiirissä tai missään heille kertoo. Se on tässä yhteiskunnassa se tieto ja se on se ongelma, mikä tavallaan meidän pitää sillä tavalla ratkaista, että meidän täytyy välttää sitä stigmatisointia. Samanaikaisesti meidän pitäisi olla rohkeampia mun mielestä. Mä oon ottanut aikuisten kohdalla ja nuorten, joita mulle tulee, niin kohdalla aika semmoisen niin kuin suoran ystävällisen lähestymistavan tähän. Ja esimerkiksi kun mulle tulee nuoria, niin mä kysyn, että et liittyykö tähän painoon jotain semmoista kiusaamista tai muita semmoisia, että millä tavalla, että harmittaako sua koskaan, että sulla on painoa tai näitä asioita, jolloin niin kuin semmoisia juttuja, joita se lapsi ei ehkä koskaan ole kenellekään päässyt puhumaan, ei ehkä edes omille vanhemmilleen, ei varsinkaan kavereille, niin tulee joku henkilö, jonka kanssa sitä voi sitä pahaa oloa purkaa. Koska lihavuus ihan varmasti aiheuttaa pahaa oloa tässä yhteiskunnassa. Joka siltä välttyy, haluan tietää, mistä rakentuu semmoinen itsetunto, että ei ole kertaakaan kolhaistu lihavuudesta. Kyllä, kyllä.
Mutta hyvä esitys. Mä sanoisin Leila sulle sellaisen asian, että tässä esityksessä mun mielestä näyttäytyi se positiivisuus ja se kannustavuus nyt sillä tavalla erinomaisella tavalla, että kuunnelkaa kaikki uudestaan tämä esitys, koska se tapa, miten me meidän potilaita käytännönläheisesti, kannustavasti ja positiivisesti valmennetaan, niin se kaikki liittyy tai löytyy täältä Leilan esityksestä. Voi voi. Kiitos. No niin,